Heipä, heipä hei kaikki. Mä oon siis kulttuurin perustepalvelutosaston johtajana museovirastossa vielä jonkin aikaa. Ja tämä jonkin aikaa on johtanut siihen, että mä tapaan jokaisessa puheenvuorossani ottaa vauhtia, josta on tuolta vuosikymmenten takaa. Mä koitan välttää sitä tänään, mutta Iinan esityksestä johtuen en malta olla tarttumatta yhteen tilanteeseen. Tuli siitä vallien kulotuksesta mieleen. Maija Järki Kairaman perhe asui meidän naapureina. Ja sitten kun vanhemmat oli ottanut tarpeeksi punaviiniä, niin me sitten kevätkaudella lähdettiin kävelemään sinne Kultarantaan, jossa oli todella hyvin niin kuin ottavat vallit, jos ei ole näin ilmaiseen. Sitten siellä perhe tuli ja joi lisää punaviiniä ja kulotti. Ja sitten ohi kulkeneesta matkustajalaivasta oli sitten soitettu Suomenlinnan paloasemalle ja sieltä tuli sitten palomies, joka ryhtyi keskustelemaan meidän kanssa, että oliko tämä nyt ihan oikein ja onko tässä mitään riskejä. Mutta mä muistan, miten me nautittiin aina siitä kulottamisesta, kunnes jonkunlainen kontrolli iski ja sitä ei enää sen jälkeen saanutkaan ihan vapaasti tehdä. Joka kevät mun sormet syyhyä, jos mä satun käymään Suomenlinnassa. Mutta mä en tunnustanut silloin mitään, eikä tunnusta vieläkään yhtään mitään. Mutta hyvä, jonkunlaisia. Mulla oli annettu otsikko restauroinnin näköalat. Musta tuntuu, että Pekka Lehtinen näiden näköalojen osalta tyhjensi tämän pankin aika hyvin. Kiitos Pekka siitä. Pekka saattoi olla myös huolissaan siitä, että mitähän se Mikko nyt möläyttää taas tällä kertaa. Ja koitti saada semmoisen asiallisen, oikein hyvän tilanneanalyysin. Mä oon kuitenkin koonnut itselleni joitakin näkökulmia, jotka on mulle itselleni tullut mieleen tämän päivän aikana. Ja siinä alussa kysymys, se liittyy oikeastaan noihin toimittajilla ja muihin strategioihin, mutta joka tapauksessa kysymys rakennusten pysyvyydestä tai kestävyydestä. Periaatteessa rakennusten pitäisi olla ikuisia, jos oikein niin fiksuja ja vaativia ollaan. Ja se peruskysymys varmaan on, että miten pitkäikäisiä ne on sitten käytännössä. Ja kyllä minusta valtion vastuuseen, vaikka on erilaisia strategioita ja muita odotuksia, niin sisältyy ajatus siitä, että se rakennusperintö, rakennuskanta, jonka valtio on tuottanut, on sitten mahdollisimman pitkäikäistä. Ja tarkoittaa siis sitä, että sen tietty yksinkertaisuus on aivan olennaista. Saattaa tarkoittaa tämän rakentamisen tavan perusteellista uudelleen ajattelua ja muuttamista siitä, mihin me ollaan ehkä viime vuosikymmeninä totuttu. Sen kautta rakennusten korjattavuus, rakennusten hoidettavuus ja käyttäjien turvaaminen. Ja mä pidän joustavuuden ajatuksesta, joka tulee myös tuolla valtion, miksei kiinteistö- ja valtion toimitilastrategioissakin vastaan, mutta silloin se kysymys oikeastaan on, että ja musta joustavuutta tarvitaan, koska se on rakennusten muuttuvissa oloissa rakennusten käytössä pysymisen ja käytössä pitämisen kunnossapidon välttämätön edellytys, mutta kysymys on siitä, että miten käyttäjät joustaa vai joustaako rakennus. Ja me ollaan tietysti sen eetoksen takana, että rakennuksen olisi aihetta joustaa mahdollisimman vähän. Mieluummin lähdetään sitä käyttäjien joustavuudesta. Kuitenkin sillä tavoin, että ne tarpeet kyetään tyydyttämään, mutta minusta käyttäjien pitäisi odottaa rakennuksiltaan ehkä vähän vähemmän kuin mitä tällä hetkellä odotetaan. OK, on monitilakonsepteja, on käyttöasteen mittaamista, on kustannustehokkuutta, mutta siitä huolimatta niiden ratkaisujen restauroinnin ja rakennusperinnön näkökulmasta pitäisi tapahtua ehkä jollakin toisilla kriteereillä. Tässähän on kyse pysyvästä arvokeskustelusta, jota me käydään tässä seminaarissa ja jokaisen meistä työssä päivittäin. Mutta se iso kysymys on, että miten se arvokeskustelu ja tässä salissa esillä olevat tarpeet, arvot ja tavoitteet, mitä se yltää sitten kiinteistöhaltijoiden, ministeriöiden ja päättäjien ylätasolle. Ja tällä mä nyt viittaan vaikkapa tulossa olevaan kiinteistöstrategian ja toimitilastrategian, joissa on paljon välttämättömiä, erittäin hyviä tässä maailmassa olevia elementtejä, mutta jos ne kauniisti muotoilee, niin siellä on myös erittäin paljon haastavia kysymyksiä valtion rakennuskannan julkisen rakentamisen tulevaisuudelle. Ja minusta olennaista
kaikissa näissä seminaareissa, joita tähän asti on ollut, myös tässä on se, että valtio osaa restauroida. Ainakin jos valtio haluaa restauroida tai haluaa osata restauroida. Joku siellä, en muista kuka, olisiko se ollut Anu Laurilla, totesi, kuinka kokeen pitäisi tehdä aina vähän paremmin. Ja näin se tietysti on, ja nämä seminaarit on ollut jo nyt tapahtumasarja, jossa opitaan tekemään aina pikkusen paremmin. Mutta ehkä olennaista on se, että kun miettii, miten toimintaympäristö on muuttunut, kiinteistö, toimitilastrategiat, tyhjille jäävät kiinteistöt, kestävyyteen, hiilineutraaliuteen, energiatehokkuuteen liittyvät vaatimukset, niin reunaehdotkin on restauroinnille aikaisempaa vaikeampia. Minulla ainakin itselläni on tunne, että ne vaikeutuu koko ajan. Tärkeintä ehkä on se, että valtio pystyy olemaan esimerkillinen, jolloin siinä on oikeastaan kahdesta haluamisesta kyse. Toinen on se, että valtio edelleen haluaa riittävässä määrin omistaa itse tuottamansa kulttuuriperintöä. Tämäkin on ehkä yhdenlainen kysymysmerkki, joka meillä on vastassa. Ja toinen on se, että kun sitä haluaa omistaa, niin haluaa myös vaalia kantaa vastuuta sen kunnosta. Valtiohan ratkoo samoja ongelmia kuin kaikki muut suuret ja pienetkin kiinteistöhaltijat. Rakennusten määrä, rakennusten sijainnit, rakennusten käytöt, tässä tullaan taas sinne joustavuuteen. Energiatehokkuus ja tilatehokkuus, kannattavuus. Ja sitten kuitenkin näiden rinnalla niin koko ajan, onko sitä, kun tikittää sitten aika ja luonnonolot vaikuttaa, miten niitä sitten hallitaan myös semmoisissa muuttuvissa ilmastooloissa, jotka on varmaankin aikaisempaa vaikeammin ennakoitavia, aikaisempaa vaikeampia. Ja senkin hallitseminen myös sitten ilmastonmuutokseen tavallaan myönteinen reagoiminen, vaikkapa uusiutuvaan energiaan perustuvien tekniikoiden pohjalta, niin sekin on tai sen täytyisi olla osa restaurointia. Se, mikä pikkusen kiinnitti huomiota tässäkin seminaarissa, se tavallaan oli mukana, mutta ei kuitenkaan, että on helppo puhua perinteisellä osaamisella perinteisestä rakentamisesta ja sen korjaamisesta, mutta jollakin tavoin tässäkin tilaisuudessa tämä modernismin perintö ja sen vaaliminen oli pikkusen vähällä huomiolla. Ja siellä on kuitenkin se valtava bulkki, joka myös valtiolla on käsissään. Ja mä itse jollakin tavoin toivoisin, että sitä nostetaan suhteessa enemmän jatkossa näissä seminaareissa. Ja sitten vielä Pauliina Pekonen taisi puhua kulttuuriperintörakennuksesta. Se on varmaan ihan hyvä käsitys, mutta lähtökohtana valtiolla, viittaan nyt näihin valtion vastuisiin, pitäisi oikeastaan olla se, että potentiaalisesti kaikki valtion rakennuksista, kulttuuriperintörakennuksia. Myös ne, jotka syntyy tällä hetkellä. Mun mielestä musiikkitalo ja Kiesma on siitä aika hyviä esimerkkejä. Niihin on ymmärtääkseni alusta lähtien suhtauduttu sillä tavoin, ja se vaikuttaa siihen tapaan, jolla niitä hoidetaan ja vaalitaan. Ja tämän kulttuurin oikeastaan pitäisi olla pysyvä osa kenen tahansa kestävää kiinteistönpitoa. Sitten tavattomasti puhuttiin tiedosta, osaamisesta ja tekijöistä. Valtiolla on, kuten siellä aikaisemmin totesin, niin mahdollisuus esimerkillisyyteen. Ja se, mikä minusta on huisin hienoa, on se, että kun miettii vaikkapa rakennushistoria, selvityksiä tai dokumentaatioita, niin tuntuu siltä, että niitä tehdään koko ajan pikkusen paremmin. Niitä tehdään koko ajan aikaisempaa havainnollisemmin ja minusta niitä tehdään koko ajan aikaisempaa kattavammin. On ilo seurata sitä tapaa, jolla olen itsekin joskus humanisti amatöörinä tehnyt jotenkin RHS 80-luvulla. Ja nyt tiedot saattaa olla pääsin kohdalla, mutta emme nyt kehtaisi niitä tuotoksia tuoda enää niille foorumeille, joilla näitä esityksiä tehdään. Ja se on just niin kuin pitää ollakin. Ja nyt edelleenkin muitakin mahdollisuuksia kannattaa sitten kehittämiseen pitää mielessä. Ja minusta jotenkin tuntuu liittyvän se, että asiat on harvoin niin selkeitä tai yksinkertaisia käytännön tasolla kuin toivoisi. Ja pelkästään tämä öljymaali-esimerkki, joka iskee aika tavallaan niin yhtäkkiä kertoo siitä, että ei voi sanoakaan, että tempaisesi nyt sitä uulamaalia sinne se enää kyllä saa sen siitä hoitoa, kun ikävä kyllä se näin ei ole. Ja silloin sit kun mietitään näitä selvityksiä, niin vaikka sitä tietoa ihan tavattomasti tarvitaan, niin siitä huolimatta mä itse suosisin sellaista menettelytapaa, jossa vaikka selvitykset ja tieto on tavallaan itseisarvosta, niin silti
siten myös sovitetaan tarpeisiin. Ei myöskään aina ehkä kannata odottaa kohtuuttomia, mutta sitten täytyy pitää mielessä se, että se olisi, kuten mä tuossa totean, että asiat on harvoin niin selkeitä ja yksinkertaisia, kun alussa mietitään. Tieto lisää tuskaa, mutta sitä tuskaa kannattaa lisätä, jos sitä kautta päästään parempiin lopputuloksiin. Ja kun miettii näitä erilaisia selvityksiä, niin paitsi restaurointihankkeet, niin minusta se itsestään selvä olennainen lähtökohta on se, että se tieto integroidaan kunkin hankkeen jälkeen, ja vaikka ei korjaushanketta olisikaan, näiden kiinteistöjen pysyvään hoitoon. Ja sitten kolmas, joka siellä tulee vastaan, on, että varmistetaan tiedon jatkuma. Täällä on taaskin tullut esimerkkejä restaurointi- tai korjaushankkeesta, jossa on, kun ei oikein ole tiedetty, mitä aikaisemmin on tehty, niin on jouduttu sitten erikseen selvittämään, että mitä aikaisemmin oikein tehdään. Ja se on tavallaan ymmärrettävää, mutta jatkossa näin ei oikeastaan näissä arvokohteissa saisi olla, vaan sen, mitä tehdään, niin täytyisi perustua myös tälle saavutettavan käytössä ja tallessa olevan tiedon jatkumolle. Mä jotenkin erityisesti ehkä innostuisin tästä rakennehistoriasta, joka tietysti liittyy rakenteiden toiminnan merkitykseen. Silloin, niin kuin Anu toi esiin, niin valtava määrä erilaisia kytkentöjä energiatehokkuuteen, terveellisyyteen ja oikeastaan siihen, mitä ehkä välttämättä on tehtävä, mutta mikä on sen pienin mahdollinen, joka on tarpeen tehdä. Ja mitä voidaan ehkä jättää tekemättä. Tulee taas mieleen se Louhisaaren kattotuolitutkimus, jossa taisi olla konsultti, joka oli sitä mieltä, että kattotuolit, kun ne ei vastaa näitä nykynormeja ja laskemia, niin ne pitää korvata uusilla. Ja se on jotenkin hämmentävä ajatus, jos ne on nyt siellä, kuinka kauan ne siellä onkaan nyt kestänyt. Ja nyt kun niitä on dokumentoitu ja tutkittu, niin on havaittu, että aika pienillä konsteilla ne siellä tulee pysymään vähintäänkin vastaavan ajan, kunhan pidetään huolta. Ja minusta tämän rakennehistorian, senkin analyysin merkitys on nimenomaan siinä. Ja sitten tämä rakennehistoria, rakennustekniikka, rakennusfysiikka ja kaikki muu, niin itse asiassa johtaa minusta kautta linja meidän alalla myös tämmöisiin aktiivisempiin osaamisodotuksiin, myös museoviraston puolella. Tämän tyyppiset näkökulmat silloin, kun mietitään, keitä me rekrytoidaan, minkälaisiin tehtäviin, niin ehkä joudutaan ottamaan jatkossa aikaisempaa huolellisemmin huomioon. Ja se, mistä tässä seminaarissa ja kaikissa muissa seminaareissa aina erityisesti nauttii, on se, että exit-esityksistä ilmenee erityistä osaamista. Olen perjantaina tuolla Seinäjoella pohjalaisen rakennusperinnön seminaarissa ja nyt tänään täällä ja kummassakin. Ehkä tämä on se, joka on kaikkein tärkeintä. Ei voi olla vaikuttumatta, ja minusta se osaamisen syvyys, laajuus, monimuotoisuus on äärimmäisen kiehtovaa. Mutta sitten kun katsottiin kuvaa sieltä Säätytalon puistosta, jossa oli kolme hiekkalaatikkoa, kaksi samanlaista ja yksi erilainen, niin mulle jotenkin välähti, että se jotenkin liittyy tähän moniammattilaisuuteen. Kaikkien pitäisi olla siinä samassa hiekkalaatikossa. On se sitten kupla tai ei, mutta kupla se ei saisi olla. Mutta sen pitäisi olla se yhteinen hiekkalaatikko. Tämä liittyy oikeastaan kaikkien osaamiseen ja kaikkien tekemiseen, sen jakamiseen ja yhdessä tekemiseen, mutta myös kaikkien kulttuuriperinteen työhön muuhunkin kuin restaurointiin. Ja sitten tulee aina mieleen kysymykset siitä, että keille tehdään ja mihin tarpeisiin koetetaan vastata. Ja vaikka me ollaan hienoja, tai te olette, en minä, te olette hienoja erityisosaajia, niin siltä aina sit jää joskus miettimään, että onko näkökulmia, jotka jää spesialisteilta piiloon. Sektoroidutaanko liikaa, ja silloin tämä yhteinen hiekkalaatikko, kuten tämän päivän esityksessä monissa, niin sitten varmistaa sen, että näin ei käy. Ja sitten tulee aina uusia avauksia siihen olennaisen tiedon esille saamiseen. Ja tästä tulee myös tämä valtiotoimijoiden yhteistyön merkitys, se tapa, jolla valtion kiinteistöhaltijat, tämä nykyisin mun mielestäni on hyvässä, monipuolisessa ja monialaisessa yhteistyössä. Mutta sitten tästä tullaan aina kunkin korjaushankkeen monialaiseen tietoon. Se lomittuu, tiedon osa-alueet lomittuu toinen toisiinsa. Tiedon pitäisi olla mahdollisimman ennakoivaa, mutta kuten on täälläkin monessa esityksessä tullut ilmi, niin hankkeessaan se vasta jatkuvasti sitten täydentyy. Ja tulee niitä, se on joko mukavia tai sitten ikäviä yllätyksiä.
Ja tuolla kahvitauolla, tai siis tehty ennen tämä esitys, viimeisintä kahvitaukoa, että sen takia minun kohta täytyy pikkusen vielä täydentää toiselta koneelta tätä, mutta kahvitauolla puhuttiin myös osaamisen markkinoista, joka liittyy pelkästään valtioon. Valtio saattaa olla hyvä tämän alan osaamisen tilaaja, käyttäjä ja ymmärtäväinen tilaaja sillä tavoin, että asioita ei lyödä kategorisesti lukkoon. Mutta minä olen itse sitä mieltä, että restaurointi ja korjausrakentaminen on sellainen työala, jolla pitäisi olla nykyistä olennaisesti laajempi kysyntä ja markkinat. Aikoinaan, kun tehtiin kulttuurinympäristöstrategia YM:n ja OKM:n johdolla, niin mä muistan koettaneeni tuoda esiin sen, että miksei TEMin, YM:n, OKM:n yhteistyöllä, se liittyy koulutukseen, se liittyy myös elinkeinopolitiikkaan, niin lähdettäisiin rakentamaan restauroinnin ympäristöhoidon osaamiselle nykyistä paljon laajempia, kattavampia markkinoita. Ja siihen ei jostain syystä tartuttu, mutta olen itse sitä mieltä, että semmoista osaamista, jota valtio käyttää ja osaa käyttää, niin semmoista osaamista pitäisi olla yksityisellä puolella saatavissa pieniin yksittäisiin, mutta suurempien yksityisten kiinteistön omistajien hankkeisiin paljon enemmän kuin mitä sitä tällä hetkellä on joko kysytään tai on tarjolla. Ja se ei ole markkinarako vähän huono sana, siellä on semmoinen, saattaa olla semmoinen valtava kraateri. Ja minusta jotenkin niin kuin tämän alan elinkeinopolitiikassa, kun korjausrakentamisen osuus on puolet koko volyymista, niin tämä on iso elinkeinopoliittinen ja suorastaan poliittinen kysymys. Ja samaten oikeastaan tärisitte se, että kun me ollaan puhuttu myös esimerkiksi näistä öljymaaleista, niin materiaalivalmistajat ja heidän markkinansa sensuurien ammattilaisiin, ammattilaisten ohjaukseen, ammattilaisten neuvoihin, ja siitä tuleviin vastuisiin, yrittäjän riskit, yrittäjän vastuut, joka ei ole mikään yksinkertainen juttu. Ja sitten loppukäyttäjien asiakkaiden, joko kielteiset tai myönteiset kokemukset. Jokainen pieleen mennyt maalaus, jokainen pikkusen epäonnistunut korjaushanke on sellainen pahakello, joka vaikuttaa siihen, että korjausrakentamista ja restaurointia tai sen osaamista ei arvosteta sillä tavoin kuin mitä se ehkä ansaitsisi. Ja nimenomaan nämä pahat kellothan on niitä, jotka tapaa kuulua pitemmällä. Ja nyt jos vaikka käyttää niitä öljymaaleja esimerkkinä, niin minusta siinä on ihan selvästi jonkun tutkimus- ja kehittämishankkeen paikka. Analysoidaan vaikka mieluusti yhdessä teollisuuden kanssa. Jos ne ei tule mukaan, niin ei sitten. Minkälaisessa tilanteessa me ollaan? Ja miten kohentaa sitä tilannetta? Miten saada riittävän hyvää, tasalaatuista, muuttuvat olosuhteet, muuttuva materiaalimaailma huomioon ottavaa tavaraa markkinoille sillä tavoin, että siitä ei kärsitä. Ja sitten vielä, tuossa oli tuo kiitos, mutta pari täydennystä, jotka tuli tuossa mieleen. Ja se liittyy nyt esimerkiksi siihen Petri Heinon esitykseen, ja tämä liittyy myös näihin markkinoihin. Mä oon joskus miettinyt, että musta kiinteistöhoidossa, jos hän ajattelee laajasti, olisi tavattomasti kysyntää restauroinnin osaajille ja toteuttajille. Jos miettii sitä, että miten kohteita arvostetaan, miten niitä ymmärretään ja miten niitä osataan, niin mä joskus miettinyt, että rakennuskonservaattori olisi melkein paras kiinteistöhoitaja. Mutta mä en tiedä, onko se niin, että rakennuskonservaattorit itse ei sitä arvosta, tai siellä ei ole markkinoita, tai siihen ei haluta orientoitua, mutta jos miettii koko sitä rakennusta kunnossapidon ketjua, niin meidän alan osaajat olisi parempia kuin monet muut, vaikka siellä on sitten tämmöistä teknistä osaamisen tarvetta toki myöskin. Ja sitten vielä tämä, joka loppujen lopuksi tuli sitten, täällä on paitsi valtion arvoirtaamista, josta minusta täytyy varmaan erikseen keskustella, vaikkapa seuraavassa. Valtio restauroi ja konservoi sen määrässä. Tämä tieto ja osaaminen, joka on vaikutusten ennakointia, vaikutusten seurantaa ja sen jälkeen korjausliikkeitä, oli kyseisestä maisemasta, kalustosta tai rakennetusta kohteesta, tämmöinen sykli, joka toteutuu ja jota me toteutetaan. Opitaan virheistä, ei tehdä niitä uudestaan, sitten törmätään uusiin virheisiin ja tehdään ne korjausliikkeet niiden pohjalta. Tältä pohjalta kiitos tavattoman hienosta seminaarista. Kiitos.